Hirvee. Tässä hammaton läski nyt esittelee uuden lelun, minkä minä tilasin tuota verkkokuppa.somista. Avataanpa tästä nyt pussukka ja kurkataan, mitä se pitää sisällään. No niin, täällä on Lenovo Tab P11 Lussa. Eli tällainen tabletti tuli sitten hommattua. Sitten mulla on täällä myöskin tuli siihen tällainen lisä jutskani. Eiköhän sekin katsota tästä. Revitään auka raaka. Täällä on tällainen teline sitten tuota tablettille, niin saa sen pystyn vaikka pöydälle siinä. Joo, tuommoiset tuli ostettua ja sitten myöskin tuli sitten ostettua tämmönen Leheva Trilogia. Teenage Mutant Ninja Turtles Solestioni. Tässä on nämä kaikki kolme, jotka tuli siinä, oliko se vuodella 90-93 välisenä aikana. Mä muuten kävin nuo aikoinaan katsomassa kaikki ihan leffateatterissakin silloin sen nuorena tyttönä. Niin, nyt kun Blu-rayllä sain tämän suht etukkaasti, niin tilasinpa sitten tommosenkin huutonetistä. Mutta joo, semmoset oli mulla ostokset. Oikein, joten tämmöset lelujen esittely ei olisi liian terveellistä, niin totta kai pitää ottaa vähän ömenämehua. Tekipäs se höpö. No niin, nyt oikein mukavaa päivää kaikille. Se on morjes.